Rauha Jeesuksen nimessä. Rauha Adami. Tämä on armon päivä. Amen. Että joka ihmisen päivä on armon päivä, mikä Herra on antanut meille. Ilman Jumalan armoa emme olisi täällä. Kiitos Herralle. Mä luen tänään niin kuin Joonan kirja luku 1 ja koko luku niin kuin katsotaan vähän. Voitte antaa anteeksi minulle, kun olen huonosta suomen kielestä. Kuulostaa hyvin samalta kuin meille. Aina pelottaa, kun mä puhun täällä, että mä puhun niin huonosta. Joonan kirja luku 1. Mä luen ensimmäinen 3 jake. Joonalle Amatian pojalle tuli tämä Herran sana. Nouse ja mene Niniveen, siihen suuren kaupunkiin, ja sarna sitä vastaan, koska sen pahus on noussut minun kasvojen eteen. Mutta Joona nousi paettakseen Herran kasvojen edestä Tarsiisiin. Hän meni alas Jafoon ja löysi laivan, joka oli laadussa Tarsiisiin. Suoritettuaan laivamaksun hän astui laivan mennäkseen siinä Tarsiisiin pois Herran kasvojen edestä. Niin tässä Jumalan sana kertoi, että sana tuli Amatian pojalle Joonalle. Ja Jumala haluaisi lähettää hänet Niniveen, kuten mä luin täällä. Kun jotain erikoista maan päällä tapahtunut, kun tutkitaan Raamattu, jotain erikoista, heti Jumala reagoi. Hän ei ole hiljaa. Kun katsotaan esimerkiksi Sodom ja Gomorra, mikä se on suomeksi, onko oikein? Joo, Sodom ja Gomorra, se on meidän kielellä kanssa sama. Heti Jumala reagoi. Tämä ei ollut ihan tavallinen synti, mitä he tekivät. Tässä nenevelaiset, myös sadomilaiset ja gamorilaiset. Kuten me kaikki tiedämme, Ninive ei ollut Israelissa, tai se ei ollut Israelin kaupunki. Siihen aikaan Ninive oli asyrialaisten pääkaupunki. Se ei ollut pieni kylä eikä pieni kaupunki, jos tutkitaan sen historiaa. Niniveen voidaan vertailla nykyisesti esimerkiksi New Yorkin, Berliinin tai joku muu iso kaupungin kanssa voidaan vertailla. Jumalakin sanoi, että Joonalle nousee ja menee siihen suureen kaupunkiin. Nineve oli niin iso kaupunki, se ei ollut niin pieni kylä. Mutta Joona nousi ja paettakseen Herran kasvojen edestä. Miksi? Miksi hän teki sen? Miksi hän haluaa paettaa Jumalan edestä? Minkä takia? Mikä se syy oli? Joona on Jumalan profeetia, Jumalan palvelija. Miksi hän ei halunnut toteilla Jumalan? Mikä hänellä oli mielessä? Joskus kun Jumala viesti ei miellyttä meitä, se on helppo keino, että päättää hänen kasvosta. Kun Jumala lähetti sanan Joonalle, Joona istui ja käsitteli asian. Se istui ja käsitteli asian. What will be the consequence? Mitä voi olla seurauksia? Se ajatteli näin. Mutta kun katsotaan, että kun Jumala lähetti Jeesuksen tähän maailman, Jeesus kanssa silloin hän oli sana, hän istui ja käsitteli asian. Hän käsitteli asian, sanoi, että mikä on seurauksia, what will be the consequence. Hän tietää, että hän karsi niin pahasti, mutta hän näki sen jälkeen, kuinka paljon ihmisiä hän pelastaa. Hän sanoi sen jälkeen, minä menen, minä otan riskin. Mutta mitä Joona teki? Hän mietti. Kiitos. Hän mietti ja sen jälkeen hän sanoi, että kuka kuuntelee minua? Kuka kuuntelee minua? Jos minä menen ja kerron Jumalan sana niin isossa kaupunkissa, kuka kuuntelee minua? Sano
oli niin kova sana kuitenkin, mikä Jumala on puhunut Joonalle, minä luen sen. Jumala sanoi Joonalle näin. Luku 3 ja 4. Joona alkoi kulkea kaupunkissa ensimmäisestä päivän matkan ja julisti kulkuessaan vielä 40 päivää ja Ninive hävitetään. Tämä oli se sana. Se ei ollut helppo sana. Se oli niin kova sana. Kuka kuuntelee sen? Jos hän julistaa sen sana, hän pelkäistä, he kivittävät hänet kuoliaksi. Ja hän ei halua kuoli Jumalan sanan tähden. Mä sanoin aikaisemmin, kun Jumala lähetti Jeesuksen. Jeesus sanoi, että minä menen kuole Jumalan sanan tähden. Herran isän sanan tähden. Mutta Joona ei halunnut tehdä sitä. Kyllä tämä ei ollut helppo tehtävä. Pistä itsensä hänen tilalle ja mieti, jos Herra puhuu tänä päivänä meille. Jos Herra sanoi, että mene New York City ja sanoi, että kaupunki tuottu 3 päivässä. Mitä tulee ensimmäisenä mieleen? Kuka kuuntelee minua? Ja mikä on seurauksia sitten? FBI varmasti pidättää meidän. Mikä teidän teko tämä? Oikeasti. Tehdäänkö sitä esimerkki? Tämä oli ensimmäinen syy, miksi hän haluaa paeta Herran kasvosta. Kuka kuunteli minua? Ja toinen syy oli, Joona oli itsepäinen. Oli semmoinen profetia, joka huolehti omasta arvosta. Hän on Jumalan palvelija. Hän tunne Herran hyvin. Ja Herra on armollinen Herra. Joona tietää hyvin, että jos ninevelaiset polvistuvat ja pyysyvät Herralta armoa, Herra armahtaa. Mitä hänestä tulee sitten? Hänestä tulee valheprofetia. Hän ei halunnut sitä parempi paeta Herran kasvosta. Katsokaa, on myös tämänkaltaisia Jumalan profeetia, jotka huolehtivat omasta arvosta. Raamattu sanoi näin. Ja Joona teki ratkaisun. Hän sanoi, että parempi on paeta Herran edestä. Luuletteko, että kaikki profeetat ovat viisaita? Ei välttämättä. Ei välttämättä. Jos hän olisi viisas, ei hän olisi tehnyt sen näin. Ja hän osti laivan lippun ja hän astui laivan mennäkseen Tarsisiaan, jossa ei ole Jumala. Joonaksen mielestä Tarsisiassa ei ole Jumala. Monen mielestä jossain on Jumala, jossain ei ole Jumala. Esimerkiksi kotona on, kotona ei ole Jumala, seurakunnassa on Jumala. Kotona on Jumala, työpaikassa ei ole Jumala. Monet ajattelevat näin. Minäkin ajattelin joskus näin. Sen takia, kun mä olin töissä esimerkiksi, mä olin niin vapaamielinen. Minä puhun, mitä minä haluan. Minä reagoin, mitä minä haluan, koska siellä ei ole Jumala. Ainoasti Herra on tässä seurakunnassa. Joonan mielestä, mitä profeetia hän on oikeasti, jos ajattelette vähän? Mitä hän ajattelee, jos hän on ihan oikeasti Jumalan profeetia? Anteeksi, mä olin rukoilemassa vähän päivällä, niin päivästä jostain muualta niin soittivat ja sen takia purkoon vähän uiva. Herra on kaikkialla. Herra on täällä. Herra on kotona. Herra on missä tahansa. Herra näkee. Herra kuulee. Herra tietää kaiken. Herran David sanoi, että Herra, jos minä menen taivaaseen, sinä olet siellä. Jos minä menen helvettiin, sinä olet siellä. Herra on kaikkialla. Kiitos Jeesus.
Mutta kun Joona astuu laivalle, luetaan jake 4. Tämä on lyhyt puhetta. On syytä puhua vähän lyhyempää, sanot suomen kielellä vähän. Mutta Herra heitti meren, rajun tuulen ja meren. Merellä nousi niin ankara myrsky, että laiva oli vahalla hajottaa. Mä haluaisin kysyä taas, miksi Herra teki sen? Miksi hän teki sen? Pakottaako Jumala, jos joku ei halua palvelia häntä? Miksi Jumala teki sen? Siitoko Herra, jos joku ei halua palvelia häntä? Miksi hän ei antanut mennä Joonalle, jos Joona haluaa sitä? Miksi Jumala teki sen? Herra teki sen kahdesta eri syystä. Ensimmäinen syy oli, jos Jumala haluaa pelastaa ikuisesta kadotuksesta. Hän nostaa rajun tulen ja ankaran myrskyn meidän vuoksi. Jos hän haluaa pelastaa meidät ikuisesta kadotuksesta. Jos Jumala olisi antanut Joonalle mennä, hän olisi joutunut kadotukseen. Myrsky ja tuuli, jos se on Jumalalta, he voivat pelastaa meidät. Älä viha niitä, tai älä pelkää, jos ne ovat Jumalalta. Mutta pelkää silloin, tai kun Jumala on hiljaa. Silloin pelottaa. Myrsky ja kova tuuli voi pelastaa meidät. Mutta kun Jumala on hiljaa, silloin pitäisi pelkää. On ilmestyskirjassa kirjoitettu näin. Seurauksia on tuomio, jos Jumala on hiljaa. Toinen syy oli, jos joku yrittää karkkaa Jumalan kasvusta. Herra nostaa myrskyn ja kovan tuulen. Se ei ole oikotie, jos joku yrittää karkkaa Jumalan edestä. Matka on vaarallinen ja myrskyinen ja tuulinen. Jake 5. Luetan vielä. Merimiehet alkoivat pelata ja rupesivat itse kokin huutamaan avuksi Jumalansa ja keventäkseen tai laiva he heittivät meren kaikin tavaran, mitä laivassa oli. Mutta Joona oli mennyt alas laivan ruuman ja käynyt makulle ja nukkui sikeästi. Laivassa oli monenlaisia kansalaisia, erilaisia kansalaisia, ja jokainen rukoili omille Jumalalle. Ja Raamattu sanoi, että heidän Jumala oli epäjumala. Ja epäjumala ei voi pelastaa myrskystä ja tuulesta. Eihän voi antaa rauhan, ja hän oli hiljaa. Epäjumala on yleensä hiljaa, tai aina se on hiljaa. Ei voi tehdä mitään. Koska se on kivi tai puu tai jotain. Sen jälkeen he heittivät kaikki heidän tavaransa meren. Mutta myrskyn ja tulen voima ei ole laskenut yhtään. Meidän Raamattu sanoo, että enemmän he heittävät tavaransa, enemmän myrskyn ja tulen voima voimistuu. Se sanoo näin. Mutta tässä on tärkeä pointti. Mutta Joona oli mennyt alas laivan ruumaan ja käynyt makulle. Ja nukkui sikeästi. Meidän Raamattu sanoo, että hän nukkui syvästi. Miten se voi olla mahdollista? Miten se voi olla mahdollista? Laivan kapteeni huomasi jotain. Miksi tämä mies nukkui täällä? Miksi hän ei tee mitään? Miten hän voi nukkua niin rauhassa? Ajattele. Toinen. Taistele, toinen nukkuu. Toinen rukoile, toinen nukkuu. Toinen yrittää tehdä jotain, toinen nukkuu. Missä? Laivassa. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitin? Laivassa. Seurakunta on laiva. Kaikki pitäisi olla mukana, kaikki pitäisi olla yhdessä taistelemaan myrskyn ja tuulen vasta. Sitten hän sanoi näin. Luetaan jake 6. Laivan kapteeni meni
hänen luokseen ja sanoi, mikä sinun on? Kun sinä vain nukkut, nouse ja huuda avuksi Jumalallasi, eikä pasi Jumala valittaa meistä niin, ettemme hukku. Se kapteeni sanoi, että me kaikki olemme huutaneet niin kuin omin Jumalan, mutta miksi sinä nukkut täällä? Miksi et huuda sinä oma Jumala? Sinun Jumala voi kuuntele ja vastaa. Miksi et huuda? Ruukoile ainakin. Mutta Joona ei ole ruukoillut. Tiedättekö mitä? Jos Joona olisi ruukoillut, laiva olisi pelastettu. Mutta hän oli hiljaa. Hän ei ole ruukoillut yhtään. Miksi? Mitä hän voi ruukoille? Hän tietää kaiken. Hänen takia tämä on sattunut. Koko juttu. Kun hän on hiljaa, merimiehet sanovat, tässä on jotain. Miksi hän ei rukoillut? Miksi hän ei tehnyt mitään? He sanovat näin, luetan jake 7. Merimiehet sanovat toiselleen, tulkaa, heitetään arpa, että saamme tietää, kenen vuoksi tämä onnettomuus on meille tullut. Niin he heittivät arpa ja arpa osui Joonalle. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Miten hän on hyvä Jumala. Hän kyllä osaa todistaa, jos hänen on pakko todistaa. Voiko pastor lukea niin kuin 8-13? Niin he sanoivat hänelle, ilmoita meille, kenen tähden tämä onnettomuus on meille tullut. Mikä on toimesi ja mistä tulet? Mikä on sinun maasi ja mistä kansasta olet? Hän vastasi heille, minä olen hebrealainen ja minä pelkään Herraa, taivaan Jumalaa, joka on tehnyt meren ja kuivan maan. Niin miehet peljästyivät suuresti ja sanovat hänelle, miksi olet tehnyt näin? Sillä miehet tiesivät, että hän oli pakenemassa Herran kasvojen edestä. Hän oli näet ilmaissut sen heille. He sanoivat hänelle, mitä on meidän tehtävä sinulle, että meri tulisi meille tyveneksi, sillä meri myrskysi myrskyämistänsä. Hän vastasi heille, ottakaa minut ja heittäkää minut mereen, niin meri teille tyventyy. Sillä minä tiedän, että tämä suuri myrsky on tullut teille minun tähteni. Miehet soutivat päästäkseen jälleen kuivalle maalle, mutta eivät voineet, sillä meri myrskysi vastaan myrskyämistänsä. Kiitos. Välillä voidaan sanoa, Joona on rehellinen. Hän puhuu totta, kuitenkin. Yleensä kun jotain tapahtuu, me sanotaan, että sinun takia, hänen takia, teidän takia, me vaan syytetään muita. Mutta Joona sanoi, että minun takia. Minun takia se sanoo. Ja sitten hän sanoi, että heitä minua meren, silloin tulee rauha. Hän sanoi, että minä olen syyllinen. Kun Joona kertoi heille se totuuden, mitä he yrittävät tekee. Kun hän kertoi heille totuuden, he yrittävät jälleen kerran päästä sen takaisin kuivalle maalle, vaikka heillä on se totuus, oma keino. Yleensä tehdään näin, kun Jumala puhuu suora, me käsittelemme asian. Me yrittämme vääntää sen, miten se sopii meille. Ei myrsky laske silloin. Raamattu sanoi, että enemmän kuin he yrittävät, enemmän myrskyn ja tulen voima voimistuu rajusti. Jake 14 ja 15 mä luen. He huusivat Herran ja sanoivat, voi Herra, älä anna meidän hukkua tämän miehen hengen tähden. Älä lue syksemme viaton verta, sillä sinä olet Herra ja sinä teet niin kuin itse tahdot. Sitten he ottivat Joonan ja heittivät hänet meren, ja meri asettui raivostaan. Milloin? Milloin meri asettui raivostaan, kun he heittivät Joonan meren? Siihen asti, kun Joona on laivassa, myrsky ei loppu. Ei se auta, jos heitetään jotain pientä tavaraa meren. Ei se auta, jos rukoilen 10 kertaa päivässä. Jos Joona on vielä laivassa, vielä nukkumassa. Nukkuminen tarkoittaa, hänellä on kaikki hyvin. Ei hänellä ole mitään hätää. Mutta Joona oli varassa paikassa. Ei hänen pitänyt olla laivassa. Minkälaisessa tilanteessa
me ollaan tänään. Mitä myrsky riehuu meidän ympäriömme tänä päivänä, meidän elämämme tänä päivänä. Missä Joona on tänään? Missä Joona on? Onko Joona piilossa? Onko Joona nukkumassa meidän elämässä? Missä Joona on oikeasti? Kyllä me kaikki tiedämme, missä Joona on. Mutta ongelma on se, että emme halua koskea eikä herättä sen Joonan. Viesti on yksi. Heittää Joonan meren, silloin myrsky ja kova tuli loppu meidän elämästä. Missä Joona on? Tutkitaanko vähän niin kuin meidän elämämme? Missä Joona on? Missä muodossa Joona on tänään niin kuin meidän elämässämme? Rukoillaanko vähän? Se on meistä kiinni. Ei se kiinni Herrasta, se kiinni meistä. Jos heitetään Joonan meren, kaikki tulee hyvin. Joo, rukoillaan vähän. Halleluja. Halleluja Jeesus. Halleluja Jeesus. Sinä näet, missä Joona on. Me tiedämme, missä Joona on. Rukoillaan Herran edessä. Herra voi auta meitä. Halleluja Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Halleluja Jeesus. Kristuksen Jeesuksen henki on rauhan henki. Kristuksen Jeesuksen henki on rauhan henki. Halleluja Jeesus. Jeesus, sinä näet tänä päivänä, tänä iltana, missä Joona on. Missä hän on nukkumassa. Halleluja meidän elämässämme Jeesus. Missä tahansa Jeesus, se Joona. Jeesuksen nimessä rukoillaan Herra. Tänään poistamme omalla tahtolla Joonan pois meidän elämästämme Jeesus. Kristuksen Jeesuksen nimessä. Jos erityisesti jos joku haluaa niin rukoilla, niin näyttää merkki, niin rukoillaan yhdessä. Herra voi auta meitä tänään. Heitetään yhdessä Joonan meren. Halleluja. Kiitos, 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 kiitos. Joo. Voidaanko kaikki seisoja rukoilla? Niin tämä on vaan kova sana tiedän, mutta Herra auta meitä tänä päivänä, tänä iltana. Herra voi anna meille täys rauhan. Se kova myrsky ja tuuli loppu. Se loppu. Se meistä kiinni. Mikä se on? Mikä se on, joka riehuu meidän elämässämme tänään? Onko missä Joona on? Missä Joona on? Jeesuksen Kristuksen nimessä lähte pois. Jeesuksen nimessä Joona. Me herätetään sinut Kristuksen, Jeesuksen nimessä, alan nukku meidän elämässä. Jeesuksen Kristuksen nimessä, alan nukku. Herä ja lähte pois Jeesuksen nimessä, Joona. Jeesuksen nimessä, Joona. Joona, Jeesuksen nimessä. Joona, Kristuksen, Jeesuksen nimessä minä rukoilen, vaistu meidän edestä. Vaistu meidän elämästämme. Vaistu meidän talosta, seurakunnasta. Kristuksen, Jeesuksen nimessä minä rukoilen. Rukoilen vielä. Mä tunnen päähenkeä täällä. Herra, auta meitä tänään. On. Ei tarvitse puolustautua. Ei tarvitse puolustaa, vaan heittää sen meren. Heittää sen meren. Silloin heti sen myrsky ja tulin voiman loppuun. Halleluja. Mitä se on, joka riehuu tänään meidän elämässämme? Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Vaistu Joona. Vaistu Joona. Vaistu Joona. Vaistu Joona Kristuksen nimessä. Vaistu Jeesuksen nimessä. Vaistu Jeesuksen nimessä Joona. Ramashedeli grojeli gravadianos. Mantara la virano glara jada brodia. Halleluja. Halleluja Jeesus. Joona vaan juoksi. Se kaveli, se juoksi vaan niin kuin, ihan vaan siihen niin kuin laivan. Ei hänen pitänyt olla siellä laivassa. Se aiheutti ongelman. Mikä se on, joka juoksi meidän elämässämme? Jeesuksen Kristuksen nimessä rukoillaan, vaistu. Jeesuksen Kristuksen nimessä vaistu. Jeesuksen Kristuksen nimessä vaistu. Jeesuksen Kristuksen nimessä vaistu, Joona. Jeesuksen nimessä rukoillaan, vaistu.
Taistu Kristuksen Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä vaistu. Vaistu Jeesuksen nimessä. Ulos laivasta. Ulos laivasta Joona. Ulos laivasta Joona. Ulos laivasta Joona. Ulos Jeesuksen nimessä. Marajana Gravodile Gramadia. Yksi ihminen yleensä joka yö näkee niin paha unta. Näkee niin paha unta. Häiritsee joka yö. Nyt rukoillaan, se katkee tänään. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä se katkee tänään. Jos olet vielä täällä, tuli esiin, eteen, rukoillaan yhdessä. Tänään se katkee, et enää näin ikänaisia paha unta. Kristuksen, Jeesuksen nimessä. Shantarada Birone Jelegratla Rodinas. Älä mietti sitä. Heitetään Joonan ulos. Heitetään Joonan meren. Se loppu tänään. Kristuksen Jeesuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Minä tunnen, sinä olet täällä. Ei se mitä olkoon siellä, mutta rukoillaan. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Se Joona, joka heitti pahan unta. Joka yö, joka häiritsee. Joka vie unta. Kristuksen Jeesuksen nimessä katke tänä iltana. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Pelon henki. Pelkon henki. Kristuksen Jeesuksen nimessä katke tänä iltana. Jeesuksen Kristuksen nimessä vaistu. Jeesuksen Kristuksen nimessä vaistu. Vaistu Kristuksen Jeesuksen nimessä. Halleluja Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sinä autat Herra vapautamaan. Amen. Kiitos, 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 kiitos. Halleluja Jeesus. Halleluja Isä. Voiko pyhä henki. O Jeesus, o Jeesus, sinun nimessä on voima, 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 Jeesus, sinun nimessä on voima, sinun nimessä on voima, koske tänä iltana Jeesus, koske, koske, koske Jeesus, marshana brojele grad, genamo jele gradianos, pastor voit sanoa suomiksi, niin kuin mä näin semmoinen, one, heart, I saw a blood in a heart. Se on suru, yes, blood in a heart. Mä näin verta sydämessä. Joo, se on suru. Suru, okei. Okay. Rukoidaan, he. Herra puhdista sen. Herra puhdista sen. Herra puhdista sen. Mä näin suru. Se on ihan kuin verta sydämessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, pyyki sen pois. Puhdista sen sydämen, Jeesus. Puhdista sen sydän, Jeesus, tänä iltana. Puhdista Jeesuksen nimessä. Puhdista Jeesuksen Kristuksen veressä ja nimessä. Puhdista Kristuksen Jeesuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä rukoilen, Herra. Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, puhdista sen sydän. Sydän Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä.